Morjesta! Tänään olisi luvassa tämän mun aurinkosähköjärjestelmä tai aurinkovoimala esittely. Eli mulla on täällä 12 400 wattin paneelia, eli melkein 5 kilowattia, ja sitten 3500 wattin hybridi-inverteri. Tässä näkyy nämä 12 aurinkopaneelia. Nämä on 400 wattia kappale, eli 4800 wattia yhteensä. Sitten mulla on lisäksi vielä tuo tuuligeneraattori tuolla 600 wattia. Siitä on erikseen tällä videota. Tämä ihan hyvin toiminut, varsinkin talvella tuo nyt. Kun näistä aurinkopaneeleista ei tosiaan tullut nyt mitään. Mulla ei niin kuin, oli marraskuusta helmikuuhun tuotto 0. Näillä näin. Ja tuo tuuligeneraattori, se tuotti noin 4 kilowattituntia kuukaudessa suurin piirtein. Siinä aikana, kun nämä ei tuottanut yhtään mitään. Eli on tuo nyt jollakin asteella ihan hyväkin, mutta eihän tuolla niinku, tai ei tuo koskaan maksa niinku itsensä takaisin. Tosiaan mä puhistin nämä aurinkopaneelit justiin eilen. Elikkä tuossa oli, no tuossa näkyy miten pois oli lunta päällä. Siinä oli niinku 40 senttiä. Tuossa nyt näkyykin niin. 40-50 senttiä. Enimmillään tuossa keskellä oli 50 senttiä lunta. Mulla meni yli 2 tuntia, kun mä puhistin tää nuotosta noin. Tuo oli aivan kovaa. Siis tämä on aivan kovaa tämä lumi, mikä täällä on. Aivan kovaa. Niin piti vaan lapioida kaikki pois. Se oli ihan törkein kova homma. Että no, on vähän hullu hommaa kyllä, kun ne olisi varmaan kuukauden sisään tästä kumminkin lähtenyt, mutta viime vuoden perusteella niin alkoi tulla tuottoa niin kunnollista helmikuun lopulla. Ja nyt on kumminkin jo maaliskuu aika pitkällä, niin sen takia mä nyt puhistin nämä näin. Ja tässä oli se ongelma, että nyt tuli parina päivänä niin 20 senttiä lunta aina, eli ton verran, ja mä en saanut putsattua mitenkään täältä maasta käsin sitä, koska sitä oli niin paljon lunta, niin se nyt tähän sitten kerääntyi. Ja nyt oli pakko sitten puhistaa, kun on näin hienoa keliä täällä. Aurinko paistaa niin. Ja muutenkin nättiä, niin oli pakko saada vähän sitä jotain irti noista aurinkopaneeleista. No, vain muutaman dollarin, ei kun siis muutaman euron tähden, mutta kumminkin. Mutta joo, mennään katselemaan tuonne kellarin mun järjestelmää. Eikä mulla tosiaan on hybridi-inverteri siellä akustolla. Niin tosiaan näin kävi, kun mä yritin maasta käsi saa semmoista isoa lumimassa paneelien päältä pois. Juu, ei tämmönen kestä. Ja hei, semmoseen toimimaan. Mutta joo, oikein lapiolla lähti sieltä. No niin, nyt oltais täällä kellarissa. Tässä näkyy tää mun inverteri. Hybridi-inverteri. Elikkä täällä nyt näkyy mikä tämä on. Tää on niinku POW-MR merkkinen ja MPS-V2 3,5 kilowattia. Tuossa näkyy vähän speksejä. Elikkä mulla on tuolla 4800 wattia. Mulla on noita aurinkopaneeleita, mutta tää on vain 3,5 kilowattia tämä mun inverteri. Eli tää on vähän nyt niinku alimitoitettu, tai no aika paljonkin. Mutta mitä mä nyt oon seurannut, niin aika harvoin tää alkaa leikkaamaan kumminkaan sitä tuottoa niinku mitenkään hirveästi. Oho, sillä on vähän pölyä. Pölyä kiertynyt tuonne. Elikkä tämä oli silloin niin kuin isoin, kun mä ostin POW-MR, tämmönen hybridi-inverteri, 24 voltin. Ja tää on tosiaan 24 voltin tämä mun järjestelmä tässä. Mutta nyt saa 4,5 kilowattin jo. Elikkä mä ehkä siihen päivitän tän jossain vaiheessa. Eikä jos jollakin on kiinnostusta ostaa tämä näin, niin
pistäkää viestiä vaan. Tää on nyt ollut reilun vuoden nyt käytössä. Tosi hyvä tämä on ollut. Mulla on tää näyttö täältä nyt pois päältä, koska mulla on tuolla se Fifi-mokkula. Se tulee tähän kiinni. Täällä se on tuolla ylempänä, mä voin näyttää sitä kohta. Ja sitten mulla on tässä puhelimessa sovellus, mistä mä voin niinku reaaliaikaisesti seurata, että mitä tää tekee. Se on tosi näppärä. Tosiaan tässä on 24 voltin akusto. Tää on 10 kilowattitunni. Tää on nyt ihan hyvän kokoinen. Elikkä kesällä tämä menee niinku aivan heittämällä niinku yö yli, että ei mitään, niinku menee useamman päivänkin, vaikka niinku on sateista sun muuta. Että tää on aivan riittävä tää 10 kilowattituntia jo. Nämä taimat kennot täällä, nämä on Katl-merkkisiä. Oliko nämä nyt 230 amperituntisia kennoja? Noita on siis 8 kappaletta tuossa sarjassa, eli 24 volttia. Sitten tässä mulla on Winstonia. Nuo on 100 ampperitunnin tuo setti tossa. Eli 230 ja 100. Eli nämä kennot pienenee ihan älyttömän nopeasti niin kuin vuosien saatossa. Eli tämä on niin kuin jo niin kuin lähemmäs 10 vuotta vanha tämä. Ei nyt ihan, mutta melkein tämä setti. Ja tämä on viime vuodelta. Tuo noin, niin koko niin kuin, ei nyt ihan puolitu, mutta niin kuin ihan älyttömästi tulee pienemmäksi ja keveneekin jonkun verran kumminkin. Aika jännä homma. Ja nuo tosiaan antaa sen, mitä luvataan, että siellä on se 230 ampperituntia noissa ja noissa on se 100. Noissa on kyllä pikkasen enemmän kuin 100 noissa, mutta kumminkin. Sitten tässä on mulla Winstonin 12 voltin akkuja vielä. On tuossa 4 kappaletta. Ne on 40 ampperitunnia. Ja mä tosiaan käytän näissä Dalyn PMS, tai tässä ei ole siis PMS ollenkaan, mä en käytä PMS ollenkaan, koska tämä hoitaa sen PMS viran tämä. Tämä on hybridi-inverteri, tuo on sen verran kätevä. Eli näissä on pelkästään balansointi. Eli no täällä näkyy mitä mulla täällä on. Nämä on 1 amperi tehosia, mitä mä oon käyttänyt. Yksi amperia riittää aivan hyvin tämmöiseen käyttöön, että ei mitään. Mutta tosiaan jos ostaa PMS, ne on ihan älyttömästi kalliimpia. Nämä balancerit, nämä on lähes ilmaisia, että ne ei maksa niinku juuri mitään. Mutta PMS, se maksaa tämmöiseen, niinku, vaikka todellakin ostas, niin 100 € ei riitä. Koska näistä lähtee kumminkin 24 voltin järjestelmässä aika iso amperimäärä. Että tulee aika äkkiä niin hintavaksi, jos PMS alkaa hankkia. Mutta toki sehän on vähän niin kuin turvallisempi, varsinkin jos on huono tämmönen joku hybridi-inverteri, niin sitten kyllä kannattaa melkein laittaakin jo PMS. Elikkä mä voin näyttää kohta, mitä kaikkea säätöä tässä on tältä puhelimelta. Kaikkea mielenkiintoista. Tämä on tosi näppärä, mutta tämä uusi malli on vielä parempi, jos tähän vertaa. Elikkä tällähän ei pysty syöttämään virtaa takaisin verkkoon. Tämä ottaa pelkästään virtaa verkosta, mutta ei pysty syöttämään takaisin. Mutta siinä uudessa mallissa, tai ainakin sitä mainostettiin, niin sillä pystyy syöttämään virtaa takaisin verkkoonkin päin. Toki siinä sitten on taas omat juttunsa siinä, eli pitää tehdä myyntisopimusta ja sun muuta siinä vaiheessa sitten. Eli mulla on tämä on ollut pelkästään nyt käytössä tuolle mun lämminvesivarajalle, mikä näkyy tossa. Sitten jos tulee oikein hyvin virtaa aurinkopaneeleista, niin sitten mulla on virtakatkaisin, mistä mä saan ilmalämpöpumpu muun muassa tämän kautta sitten menemään, että saa hyvin kuormitusta sitten tällekin, jos tahtoo. Ja sehän on aina selvää säästöä. Tosiaan mulla tässä oli aluksi semmonen NS-tyhmä inverteri, hybridi-inverteri. Niin mulla jäi siitä nyt tämmönen
Automatic Transfer Switch ATS. Mulla jäi siitä. Mä en tätä koskaan ehtinyt asentamaan. Jos jotain kiinnostaa, niin mä voisin myydä tän tästä halvalla pois. Eli tällä saa niinku automaattisesti, kun akustosta, eli tää haistelee akuston virtaa, niin tällä saa automaattisesti sitten tuon virran jostain muualta otettua kuin virtaloppuunosta tuosta akustosta. Tää oli ihan kätevä oloinen. Mutta ei tosiaan ikinä tullut asennettua, kun mä vaihoin paremman tuon inverterin. Sitten mulla on tämmönen toinenkin Dual Power Automatic Transfer Switch. Tollanenkin löytyy saatosta halvalla, jos joku tahtoo. On tarvetta, niin pistäkää mulle vaan viestiä. No joo, eipä näistä sen enempää. Tosiaan mulle tulee aurinkopaneeleita 2 tämmöstä 6-4 millin kaapelia tänne. On piisannut ihan hyvin tuo 6-4 milliä, kun siellä on kumminkin lähemmäs 500 volttia. Enimmillään. Mutta joo, mennään katsoa sitä puhelimen sovellusta nyt seuraavaksi, että mitä se näyttää ja mitä kaikkea tällä saa tehtyä tällä POWMR hybridi-inverterillä. Tässä nyt näkyy vielä tämä inverterin pohjakulutus, eli tämä on 4 wattia. Mutta jos aurinkopaneelista ei saa yhtään virtaa pihalle, eli siellä on kumminkin jännite yli 120 volttia, mutta ei saa kumminkaan amperita mitään pihalle sieltä, niin silloin tämä kuluttaakin 60 wattia. DC-virtakytkimestä katkaista yhteys niihin paneeleihin, niin sitten tämä pysyy tuossa 4 wattissa siinäkin tilanteessa, mutta mun mielestä helpompi ottaa koko inverteri pois päältä. Täällä on tämä Wi-Fi-moduuli. Tämän piti ostaa erikseen, mä tää vasta syksyllä hommasin. Mutta on kyllä tosi näppärää, olisi pitänyt hommata tämä heti, kun hommaa sitä hybridi-inverterin, niin tää on kyllä ihan ehdoton. Pystyy tehdä kaikki asetukset sun muut suoraan sitä puhelimelta. Tosi näppärä. No niin, eli tämä meidän sovellus puhelimessa on tuo Smart ESS. Eli avataan tuo tosta. Eli tänne pitää kirjautua ja tämän pitää yhdistää V-lla niin, että tämä toimii. Ei ole hankala homma. Ja tässä meidän näkyykin tämä inverteri jo ja toiminta on tällä hetkellä normaali. Mennään katsomaan, mitä tämä nyt näyttää. Eli meillä on nyt tulee aurinkopaneelilta semmonen reilu 800 wattia. Ja nämä nyt tällä hetkellä lataa akustoa. Eli akuston lataus menossa. Tämä on aika hyvä tämä. Tästä kuvasta näkee jo kaiken niin kuin oikeastaan tarvittavaa jo tuosta, mitä nyt haluaa äkkiseltään tietää niin kuin tämän hetkistä tilanteesta. Käydään katsoa, painetaan vaikka aurinkopaneelien kuvaa tuosta. Eli tässä nyt näkyy tämän päivän tilanne. Eli mä tänään sain tää eka kertaa toimintaan tänä vuonna. Katsotaan sitä eilisen juttua. Joo, tässä ei näy mitään eiliseltä, koska noi lumenpeitospaneelit. Ja nyt tänään on tullut 4,5 kilowattituntia. Eli ihan kohtuullisesti niin kuin tähän vuoden aikaan. Tuossa näkyy ja tuolla on enimmillään tullut. Katsotaanpas. Semmonen 1,3 kilowattia. Eikä tässä on tunti väärä tuo aika nyt vaan, että tuli tuossa oikeasti 2 mais eikä 3 mais, mutta kumminkin. No joo, tästä voidaan katsoa niitä muitakin tietoja. Eli tässä näkyy meidän tämän päivän kulutus, mikä on inverteriltä tullut. Tai tämähän menee niin kuin automaattisesti, jos pystyy, niin se ottaa kaiken aurinkopaneeleilta. Jos ei riitä aurinkopaneelien virta, niin se otetaan sitten akustosta. Täällä näkyy, että mulla on nyt ollut tuo lämminvesivaraaja 2 kertaa tänään päällä nähtävästi. Se kuluttaa 1,2 kilowattia. Ja se on aina vähän aikaa näköjään ollut käytössä. Tuo on aina tuo sama tuo kuorma, kun siellä ei ole mitään muuta kuin se lämminvesivaraaja tällä hetkellä. Joo, jatketaan sitten eteenpäin. Täällä näkyy jotain akuston tietoja, mutta noita nyt ei kiinnosta. Ja tuolta ei otettu yhtään virtaa tuolta
verkosta näköjään ei ole tänään otettu vielä yhtään. Tai tuon mukaan ainakaan, vaikka kyllä se vähän kuluttaa koko ajan tuo inverteri. Siinä on se tyhjäkäyntikulutus on se noin 4 wattia, mikä me äsken katsottiinkin jo. No joo, sitten päästään eteenpäin. Tässä näkyy tämän päivän, mitä tänään on tapahtunut. Katsotaan kuukausi. No tänään on tapahtunut pelkästään, että on ollut vähän hiljasta. Sitten vuotuinen, no se on pelkästään tänään ollut. Täällä on total, eli tästä näkyy meidän viime vuoden, mitä saatiin viime vuonna, eli 86 kilowattituntia. Mutta tämä on pelkästään syyskuusta eteenpäin muistaakseni. Eli tästä on vaan ihan loppuvuoden. Nähdäänkö me tästä se? Joo, täällä näkyykin niin. Tuossa näkyy meidän tulos, eli täällä tuli lumettua aurinkopaneelien päälle täällä jo loppuvuodesta, että ne ei ole tuottanut sitä enää mitään. Mutta joo, tällä vuodella pitäisi saada kokonaan näkyviin tämä meidän tuotto sitten, toivottavasti. Ja täällä on tämä analyysi. Tässä nyt näkyy tuo jännite näköjään. Output-voltake. Täällä on kaiken näköistä, mitä tänne voi laittaa. Akuston tilanne ja katsotaan. Tää näkyy prosenttein akuston tilanne. Se on näköjään mennyt tonne nollaankin asti joskus yöllä. Se nyt on tuolla noussut noinkin korkealle. Ja mitäs muuta täältä voitaisiin katsoa? Laitetaan tuolta vaikka PV input voltake. Eli millaista jännitettä tuota aurinkopaneelilta on tullut. Tää näkyy nyt, eli enimmillään on semmonen 430 volttia tullut sieltä. Tuon pitäisi mennä enimmillään sinne jonnekin 460, 450, 60, jonnekin semmoiseen, että työn jonkun verran siellä on lunta sun muuta ees vielä kumminkin, vaikka mä ne aurinkopaneelit puhistinkin. Mutta joo, täällä on kaikennäköistä tämmöistä, mitä tänne voi laittaa näkösälle. Sitten mennään tuonne details. Tässä näkyy tämmöisiä, mitä on tapahtunut. Tästä voi katsoa hyvin näin, mitä on niinku, onko tää nyt 5 minuutin välein, mitä tää tekee tämmöisen päivityksen aina tämä näin, että kaiken näköistä täältä löytyy. Mutta juu, katsotaan nyt, onko tuon näitä alarms, eli hälytyksiä, eli batterivoltake low on tää näköjään tullut. Sitten päästään katsoa asetuksia, eli ylhäältä painetaan tuolta. PV settings. Ja täällä voisi poistaa tuo historia, sitä me ei tehdä. Grid settings. AC input ranke. Joo, mitäs muuta täällä on? Energy storage machine settings. Joo, täällä on kaiken näköistä, mitä tänne voisi laittaa. Mikä on power saving mode? Tota mä en ole ainakaan ennen tässä nähnyt. Tätäkin on päivitetty aika paljon viime aikoina justiin. Täällä on akun asetukset. Eli nämä on ne tärkeät, mitä tarvitsee. Eli täältä voi vaihtaa niitä kaikkia, mitä halutaan sitä akustoa ladata ja akustoa käyttää. Ja mulla on tällä kaikki nyt oikein. Ja täällä on niin kuin akusto voi laittaa minkä vaan haluaa laittaa. Mulla on tuolla litiumia, eli mulla on tuo user tässä näin. Ja voi vaihtaa latausjännitteet ja kaikki, mitä ne haluaa laittaa. Ja täällä on batteri equalization, niin tommonenkin on. Mä en ole ikinä kokeillutkaan, että mitä se tekee, mutta kumminkin täällä on kaiken näköistä tämmöistä mielenkiintoista. Tämä on niinku tosiaan tosikin kyvykäs tämä näin, kun vertaa mitä muita mä oon tutkiskellut, niin tää on yllättävänkin kova laitos. Ja täällä voi näkyä, että miten halutaan käyttää niitä kaikkia juttuja. Ja tosiaan, jos täällä on liian kova kuormitus, ettei riitä, niin se ottaa sitten verkosta sen virran sen jälkeen.
Täällä on sellainenkin ja tämä on tosi hyvä kyllä tämä. Mutta tosiaan tästä puuttuu vielä se, eli jos haluaa saada verkkoon laitettua virtaa, niin se ei onnistu. Verkosta pystyy ottaa, mutta ei pysty antaa sille virtaa. Ja tästä puuttuu vielä se, mutta siinä uudemmassa pitäisi olla sitten jo. Tämmönen tämä on. Tämä sovellus, tämä on tosi näppärä. Mä itse tästä tykään tosi paljon. No joo, semmoista. Toivottavasti oli mielenkiintoista. Mutta joo, jos mä jotain muutosta haluaisin tehdä tähän mun järjestelmään, niin mä siitähin nuo paneelit tosta vaikka niinku maatelineeseen tai johonkin. Koska tässä on niinku semmonen ongelma näiden paneelien kanssa, että silloin kun täytyisi eniten sähköä justi, eli talvella lämmitykseen ja sun muuhun, niin silloin sitä ei saa noista aurinkopaneeleista, koska ne on lume alla. Eli jos nuo olisi vaikka maassa nuo paneelit, niin ne olisi huomattavasti helpompi puhistaa. Tai jos vaikka pistäisi pysty suoraan ne ihan vaan pystyyn näin, niin se tuotto olisi ihan älyttömästi parempi talvella. Tämäkin on aika jyrkkä tämä näin, tää on joku, mitähän tää oli, 35 vai jotain semmoista astetta, että ei tää nyt niinku aivan loivakaan oo, mutta ei tästä nuo lumet mihinkään lähe. Just jos tulee iso lumimassa kerralla, niin sitä ei saa mitenkään oikeastaan pois, paitsi menemään tonne katolle. Ja se on mun mielestä aika niinku riskialtista, vain muutaman dollarin tähden. Että joo, semmoista. Ei mun mielestä ole niinku mitään järkeä tehdä sitä ainakaan niinku liian aikaisin. Mutta tosiaan maaliskuun alussa kyllä nuo kannattaa puhistaa, jos vaan niinku pystyy. Ja tosiaan se 10 kilowattitunnin akusto, se niinku piisaa aivan hyvin. Että sitä enempää mä ainakaan en tarttisi. Että jos joku miettii akuston kokoa, niin se 10 kilowattituntia on ihan hyvä. Ja siinä on sitten varavirtaakin, saa sitä jonkun verran, jos tulee sähkökatko vaikka, niin saa sitten sieltä jotain sitä tehtyä kummiskin. Ei sähkökatko yleensä hirveän kauan kestä, niin semmonen piisaa yllättävänkin pitkään. Tosiaan mökkijärjestelmästä mulla on siellä 400 wattia paneelia. Siitä multa on kysytty jo videota monta kertaa, mutta en ole ehtinyt tekemään. Mä sitä voin vielä tehdä jossain vaiheessa, mutta katsoo nyt milloin ehtii. Mutta siellä on pikkujärjestelmä vaan, ettei mitään ihmeellistä. Tämä on huomattavasti isompi tämä. Ja tosiaan mä sen inverteri ajattelin vielä päivittää. Ja ehkä mä nämä paneelit tästä siirrän joskus. Tai teen kokonaan uuden paneelisto tonne jonnekin maatelineeseen tai jotain. Pitää katsoa, miten nyt innostuu, niin että millaista päivitystä tekee sitten. Sitten tietty 48 volttia olisi se ehkä järkevämpi jännite vielä, mutta kyllä 24 voltin akustolla pärjää aika pitkälle kumminkin jo. Ei sitä kumminkaan niin ihan järkyttäviä amperita tarvitse saada pihalle. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!